Hei, tänään on ensimmäinen hissi Dixissä. Ja nyt ollaan täällä Dixin toimistopaikassa. Kuotan täällä nämä toimistohissit. Täällä on tällainen erillinen kolmospainike, mutta painetaan vaikka ylös. Schindlerin hissit näyttää olevan. Tällainen. Okei, tällainen tummanvärinen hissi. Täällä on kerrokset K14567891. Toisessa on sitä varmaan eri, mutta mennään vaikka 8. Käyttöönotto vuosi 2014, numero 106-1597-1. Ei sinne päässytkään. 9 sitten. Noniin. 900 kilogrammaa 12 henkilöä. Tuossa vähän kerrostietoja. Aika paljon kyllä kerroksia. Vaihdetaan vaikka täällä sitä hissiä sitten. Tällä pääsen sitten taas eri kerroksia. Tuo ei oikeasti vilkussa, vaan tässä kamerassa vilkkuu. Aika erikoisesti nämä kerrokset, että tällä ei pääse kaikki ja pistekirjoitus näyttää olevan tässä. Tämä on sitten vähän erilainen hissi. Tässä on K12345671. Ja täällä on 1275 kilogrammaa, 17 henkilöä. Ja numero 106-1597. Mennään vaikka kerrokseen 4. Täällä on niin paljon kerroksia, että kaikkia ei ehditä mitenkään kuvata, mutta kuvataan nyt osa. Noin. Kokeilas oven sulkunappi. Sulkeutuu ja sitten avausnappi. Sekin toimii. K pääseekö? Ei pääse. No, vaikka 3. Hyvin sekavasti kyllä tässä nämä hommat. Hälytysnappi tuossa. Ja mennään sitten vaikka sinne ykköseen vielä ja lopetetaan siellä. Peilikin täällä on. Näissä on kaikissa valot tällä lailla valmiina. Juu, tällaiset hissit. Vähän eri kerrokset tässä saatavilla, mutta lopetetaan hissivideo tähän. Hei hei!